Moikka! Tänään me kurkataan JP:n kanssa tosi näyttävää alppiruusujen rhododendron sukua. Tiesitkö Hilla muuten, että osa näistä rhododendron suvun lajeista niin pudottaa lehtes talveksi, mutta tämä laji tai lajike tässä niin ei pudot. Ai jaa, no en kyllä tiennyt. Mistä sen sitten tietää, että mikä laji pudottaa lehteensä ja mikä ei? No nämä varsinaiset alppiruusut, niin ne pitää kaikki kiinni lehdistään, kun taas iso osa alppiruusuihin kuuluvista atsaleoista niin pudottaa nämä lehtes talveksi. Aika jännä. Mutta onko tässä kuitenkin joku isompi juttu taustalla? No mä luulen, että kemia on saanut näiden alppiruusujenkin päät hiukan sekaisin. Jaa, kuin niin? No kun näissä lehdissä on vähän sekaisin herukkomaisia ja mäntymaisia tanniineja. Ja sä meinaat, että alppiruusit ei tajua, onko ne havupuita vai ei? No sillä lailla mä kuulen luulen, että ne oikeasti tajuu, että ne on evoluutioissa vaikka kuin paljon mäntyjä edellä. Eli sillä lailla noi atsaleijat on varmaan paljon fiksumpia, ehkä.